Heippa YouTube! Tää on mun eka video ja mä ajattelin tehdä nää Björnan tehtävät. Niin mun nimi on Gillian Brave Blanket ja mä olen 15-levelinen Pineapple Mountain Starstablessa, niin nyt me tehdään nämä Björnan tehtävät. Mä en siis lue noita koskaan. Mennään, minne meidän muuten pitää mennä? Tonne. Ja meidän pitää ottaa jo. Mä tein jo noita tehtäviä, mut mä tein dailyja mun klubilaisten kanssa. Niin sitten siitä tuli nuo tehtävät. Onks tää se, että pitää apua? Onks tää se, kun pitää... Ei, eli mennään. Noin niin. Onks ne täällä? Joo, et voi hypätä siitäkään. Ne taitaa olla täällä. Joo. Missä tuolla? Ei kai pidä, joo pitää. No niin. Vähän hienot. Noin. Ja tuonne, en jaksais. Noin. Ei, mene. No. Noin. Aina kukkien päälle tietysti. Ja sitten onko... Vitsilagi. Apua. Mennään tonne. Ai niin, pitää nostaa pois sellaista. Hups. Eikö se oo tossa? Ei näköjään. Tossa. Ja taas kukkien päälle näköjään.